Rauhan terveysystävät, tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Tällä kertaa käsittelen väärää voitelua ja tämmöistä rukoilijaa, evankelistaa, pastoria kuin Mikko Puustellia. Ja Suomen Sionissa ollaan seurattu, on nähty monia henkilöitä tässä suurimman voidellun paikalla. Siellä on ollut apostoli Patrik Tiaista, kirkkoherra Markku Koivistoa, esirukoilijaa, Pirkko Jalovaaraa ja niin edelleen. Ehkä nämä niissä suurimpina henkilöinä. Ja ollut, voisi sanoa, että määrätyllä tavalla semmoinen tyhjiö olemassa tässä. Mutta nyt näyttää, että tyhjiö on löytänyt paikkansa sitten uusi. Uusi voideltu sitten, jota on ruvettu seuraamaan. Hyvin hanakasti, ja se on täällä erityisesti sosiaalisessa mediassa ollut suuri vaikuttaja, mutta myös TV7 ja erilaisissa karismaattisissa piireissä. Aikaisemminhan me on nähty, niin kuin edeltä mainitut, Patrik Tiainen, Markku Koivisto, Pirkko Jalovaara, että he nousivat oikeastaan luterilaiselta pohjalta, ja sieltä käsin ruvesivat tuomaan tätä vierasta karismaattisuutta sitten helluntailiikkeisiin ja vapaisiin suuntiin. Ja nyt toisaalta tässä tapauksessa näyttää, että helluntaiherätys alkaa olemaan kypsä sille, että siellä tämmöiset karismaattiset virtaukset siellä alkaa synnyttämään tämmöisiä. Mä uskon, että tulevina päivinä, jaka Herran tulo viipyy, niin nähdään yhä enempi nousevan näitä uusia supervoideltuja. Uskon, että on semmoinen uusi karismaattinen aalto pian rantautumassa, ja jollakin tavalla nuo laineet jo lyövät meidän rantaamme. Mutta mennään varsinaiseen asiaan ja katsotaan tämmöinen videoinsertti tähän alkuun, mistä on kyse. Kokkolassa joo. On väkevää herätystä tulossa ja on jo. Ja amen. Meillä on se yhteiskristillinen seurakunta ja siinä on Daniel ja minä nyt, mä oon rahastonhoitaja ja Daniel on puheenjohtaja. Joo. Joo. Se on jo väkevää silloin. Oli väkevää koko sunnuntaina ja Seinäjoeltakin oli vieraita. Joo. Oliko tuo Jukka-Pekka siellä? Oli, Jukka-Pekka on täälläkin näin. Ja sitten oli se Mä justiin Jukka-Pekkaa siunasin ihan äsken tässä näin. Aamen, siitä tulee Seinäjoelle väkevää semmoinen niin kuin sielujen voittaja. Aamen. Kiitos. Aamen. Aamen. Ja kuulkeen herran voitannossa. Aamen. Mitä sulla on sydämellä? Minkä asioiden puolesta haluaisit rukoilla? No, oikeastaan niin tämän herätyksen puolesta edelleenkin. Täällähän herätys on Suomessa, täällä on rukouskanava livessä aina. Aamen, aamen. Rukouskanava live revival, niin kuin mä kirjoitin. Väkevin herätys Suomessa on rukouskanava livessä tällä hetkellä. Halleluja. No Herra toimii täällä, se on totta. Siis totuus tekee vapaaksi. Herra toimii täällä, se on mahtava homma. Amen. Ja se lisääntyykö ja moninkertaistuko. Sä oot tämmönen revival, sä oot herätyksen mies, herätyksen tuli palaa sun sydämessä. Sä kannat herätyksen tulta, niin rukoilepa meidän puolesta, että me saatais täyttyä semmoisella janolla ja kaipuulla, että todella Jumalan tuulet sais puhaltaa yli meidän tämän rakkaan Suomen maan ja saatais nähdä valtava herätys. Ja mä uskon näin itsekin, että tulee vielä väkevät ajat. Halleluja. Tuli palaa, halleluja. Tuli iskee, halleluja. Halleluja. Tuli iskee. Fire strikes, halleluja. Fire strikes, halleluja, tuli iskee. Se on myös muuten yhdistyksen nimi, jossa palvelee yhteiskristillinen yhdistys Fire Strikes Ministries, jossa toimin evankelistana. Eikö se ole hyvä nimi? Tuli iskee. No niin. Mä oon niin hyvällä päällä. Ja siinä näemme hyvin lennokasta toimintaa ja suuria odotuksia herätyksestä, jopa suurta herätyksen aikaa nähtiin langenneen jo Suomeen heidän mielestänsä. Ja tuolla Mikko Puustellin taustalla on semmoinen, että hän on lähtenyt tähän uuteen virtaukseen sitten noin 2016 vuonna, jolloin hän perusti tämmöisen, ja hän on tämmöisessä evankelistana tämmöinen palvelustyön myötä kuin Fire Strikes Ministries. Tuli iskee.
Itse pistin kyseisen henkilön merkille vuonna 2017 vuoden alussa, jolloin katselin, että tässä voisi mahdollisesti olla se seuraava, joka nousee sitten esille, jahka se entinen putuaa. Ja näin näyttää nyt käyneen, niin kuin siinäkin videolla todistusta kuulimme, että tämä on nytten sitä herätystä. Ja tämä on se ykkösvoitelun lähde. Tuosta tulen lankeamisesta ja tästä tulesta, minulla itsellä on myös kokemusta tästä äärikarismaattisuudesta hyvin paljon. Ja mä keskustelin ja soitin puhelun tälle kyseiselle henkilölle Mikko Puustelille ja me juttelimme siinä tovin aikaa. Se mitä minä ymmärsin ja huomasin oli se, että me emme ymmärtäneet toinen toisiamme kovinkaan paljon. Tai ehkä sanotaan niin, että minä ymmärsin oikein hyvin sen hänen ajatuksen juoksunsa. Olenhan itse ollut tuommoinen samanlainen fire huutelija. Ja kiitos herralle, ne vanhat videot ovat häipyneet pitti avaruuteen. Mutta olen ollut itse tuossa touhussa mukana, joten tiedän aika hyvin, mistä on kyse. Mutta hän ei ymmärtänyt laisinkaan sitä, mitä minä yritin puhua, niitä huolen aiheita. Eikä tehnyt myöskään määrätystä asioista parannusta, joihin sitä kehoitin. Valitettavasti, joten siinäkin mielessä joudun tähän nyt tätä asiaa käsittelemään. Ja semmoinen paikka, mistä mä lähden tässä tätä aihetta käsittelemään, löytyy lopunajan kuvauksesta ilmestyskirjasta. Ja tätä löydetään ihmeitä ja merkkejä, tunnustekoja, hyvin väkeviä ihmeitä. Ja ilmestyskirja 13 ja jälleen jae 13. Tuo 13 raamatullisesti tarkoittaa kapinaa. Sitten lukunakin. Mutta menemättä siihen, täällä sanotaan näin. Ja se tekee suuria ihmeitä, niin että se saa tuleenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja se villitsee maan päällä asuvaiset ja niillä ihmeillä, joita se sallittiin tehdä pedon nähden. Elikkä tämä järjestelmä, mikä lopuaikana nousee, ihmeet ja merkit tulevat hyvin vahvasti keskiöön. Ja yhä enemmän me tullaan näkemään ihmeitä ja merkkejä. Se lopuajan suuri Babylon-järjestelmä ja luopiojärjestelmä ei niinkään ole semmoinen sekularisoitunut järjestelmä. Ei suinkaan. Maailmassa ateismi on painumassa alas. Itse asiassa semmoinen valtava kiinnostus yliluonnolliseen nousee, valtavaa vauhtia. Ja sen takia tämän tyyppiset ohjelmat ja ilmiöt ja asiat vetävät ihmisiä puoleensa, koska siellä tarjotaan kosketusta yliluonnolliseen. Ja se kiinnostaa ihmisiä. Yliluonnollinen. Tulta. Niin kuin sanottu tuossa, Fire Strikes Ministries. Ja toinen semmoinen paikka tähän tuleen, minkä mä koen lukea tähän. Ja rohkaisin, että lue ystävä tämä kokonaan. Salmi 74. Se puhuu täällä Jumalan temppeliin tuodusta vieraasta tulesta ja sen vaikutuksesta. Mutta minä otan täältä vaan katkelma. Psalmi 74 ja sieltä jakeesta 4 eteenpäin. Sinun vihollisesi huusivat kokoushuoneessasi. He pystyttivät omat merkkinsä merkeiksi sinne. Näytti kuin olisi tiheässä metsässä kirveitä heilutettu korkealla. Niin he löivät kaikki sen veistokset kirveillä ja nuijilla rikki. Tämä on jännä, kun vihollinen tulee jonnekin, niin se alkaa iskeä niitä vanahoja rakennelmia rikki siinä. Jopa saatetaan hävetä sitä historiaa ja semmoinen vanha linja halutaan pyyhkiä pois ja tuoda uutta tilalle. Ja se uusi on aina parempaa, mitä tuodaan. Tuodaan sijalle ne omat merkit, niin kuin sanottu. Ja sitten näitä, että korkealla heilutetaan kirvestä, se kuvaa, että oksia katkia. Sieltä lähtee pois sieltä Kristuspuusta näihin virtauksiin sitten mukaan oksia. Ja sitten jatketaan tässä. He pistivät sinun pyhäkkösi tuleen. He häväisivät, panivat maan tasalle sinun nimesi asumukseen. Eikö erikoinen, että on joku semmoinen voima, jolla haluaa tuoda tulta sinne pyhäkön sisälle. Me tiedämme uudessa liitossa, mikä se pyhäkkö, mikä se temppeli on. Se on Kristuksen ruumis. Ruumis, meidän ruumiimme on Pyhän Hengen temppeli. He sanoivat sydämessään, me hävitämme heidät kaikki tyyni. Tämä on, että pitää koko Suomi vallottaa. Kaikki vallottaa. He lähtevät tästä isosta linjasta liikkeelle.
He polttivat kaikki Jumalan palvelushuoneet maasta. Ja mä uskon myös, että ennen pitkää tämä menestysteologian virta tulee valtaamaan koko Suomen Sionin suurelta osin. Mutta mä uskon, että tässä voidaan määrättyjä voittoja nähdä tässä, ja me olemme nähneetkin määrättyjä voittoja tässä matkalla. Mutta tämä asia mä haluan tähän puuttua, koska minä en lähde tappiosta käsin, vaan voitosta käsin. Kolkatalla Jeesus Kristus on saanut voiton, ja hänessä me riipumme yksin. Ei ole muuta välimiestä kuin Jeesus Kristus. Kunnia Jumalalle. Ja mistä tämä Mikko Pusteli on tullut tunnetuksi? Niin hän on tämmöistä elokuvasta kuin Christian, niminen elokuva, tämmöinen kristillinen elokuva. Ja tämän elokuva teollisuuden kautta, tämän oman naaman kautta, hän on tullut sitten tutumaksi sitten sosiaalisessa mediassa, Facebookissa erityisesti tämmöistä rukouskanavat tavoittaa valtavan paljon ihmisiä. Se mikä minua hätkäyttää, että kun minä olen seurannut sitten näitä lähetyksiä, niin kaikki samat ihmiset, jotka olivat esimerkiksi Patrik Tiaisen seuraajia, ovat nyt seuraamassa näitä samoja lähetyksiä. Eli se henki yhdistää hyvin vahvasti. Niin ikään TV7 Mikko Pusteli oli esillä Mika Jantusen rukousohjelmassa. Ja monet varmasti muistaa Mika Jantusen siitä, kun hän oli tuomassa David Herzogia Suomeen. Ja oli hyvin kiinteässä yhteistyössä David Herzogin kanssa. Ja näin me nähdään, että yhdessä parvessa ne yhdenlaiset linnut lentää. Huono seura, hyvät tavat turmelee. Mutta sitten tähän rukouskysymykseen. Siihen on hyvä ottaa muutamia jakeita ja siitä, että onko rukous aina hyvä, kuuleeko Jumala aina rukoukset. Kyllä, syntisen rukous on semmoinen, että kyllähän Jumala kuulee katolisen kirkon jäsenenkin rukoukset ja jumalattomankin rukoukset, silloin kun he huutavat avuksensa häntä. Mutta muussa tapauksessa Jeesus ohjeistaa rukousta Johanneksen evankeliumin 4. luvussa. Jakeessa 23. Ja minkä takia tämä rukouskysymys tässä on nyt tärkeä, on se, että joskus sieluviollisen toiminta tulee kaavussa. Ja se peittäytyy sinne parhaimman kaavun taakse. Me tiedämme esimerkiksi, mitenkä rakkauden nimissä ajetaan tänä päivänä esimerkiksi aborttia, homoliittoja, eutanasia ja monia muita jumalattomia asioita rakkauden kaavussa. Ja niinpä tässäkin, tässä rukouksen kaavussa, joka sinällään on valtava arvokas asia, sen puitteissa ajetaan sisälle nyt jotakin asiaa, joka ei ole Jumalasta, ja me tulemme siihen. Johanneksen evankeliumin 4. luku jäi 23. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat, tämä on nyt tosissaan rukoilija, totiset rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös Isä tahtoo. Totuudessa ja hengessä. Ja se, että me ollaan totuudessa, on se, että me pidetään Jumalan sanasta kiinni. Me pysytään Jumalan sanassa. Ei niin vaan, että me vakuutamme pysyvämme, vaan niin, että se opetus ja toiminta on Jumalan sanan mukaista myös käytännön elämässä. Ja sitten hengessä. Mutta missä hengessä? Se on kans isompi kysymysmerkki sitten. Kaikki toiminta, kun ei ole pyhästä hengestä tänä päivänä. Vai Raamattu varoittaa lopun ajasta, että tulee monia eksyttäjiä. Ja otetaanpa tuo paikka, mistä Jeesus puhuu täällä Matteuksen evankeliumin 24. luvussa. Nimittäin tässä on se pihivi, että mitä meille tarjoillaan. Mitä tämmöinen toiminta, mitä aina näissä lopuajan virtauksissa, niin näitä kun voideltuja nousee, mikä siellä on se pihivi? Niin Matteus 24 sanoo täältä jakeesta 23. Jos silloin joku sanoo teille, katso täällä on Kristus. Ja kreikankielinen sana Kristos tarkoittaa voideltu. Elikkä jos silloin joku sanoo teille, katso täällä on voideltu tahi tuolla, niin älkää uskoko, sillä vääriä Kristuksia, eli vääriä voideltuja ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä niin, että he eksyttävät, jos mahdollista valitutkin, huomaa suuria ihmeitä. Suuria ihmeitä niin, että he eksyttävät, jos mahdollista valitutkin. Katso, minä olen teille sen edeltä sanonut.
Ja vielä jatkaa Jeesus tässä. Sen tähden, jos teille sanotaan, katso, hän on erämaassa, niin älkää menkö sinne, tahi katso, hän on kammiossa, niin älkää uskoko. Eli tämmöinen tulee, että tämmöisiä voidellun nimisiä henkilöitä tulee. Ja mitä he tarjoavat tuossa? Niin kuin mainittiin, se oli profeettoja, sitten tuo voidellut nimi tuolla ja tunnustekoja. Eli nämä on se pihivi siinä, mikä vettää ihmisiä mukaan. Niin kuin minä tämä rukouskanava lähetystä seurannut ja kahtunut näitä, niin se on se, mitä siellä tarjotaan. Voitelua, se on ensimmäinen asia. Että nyt Jumalan henki koskettaa sinua, ota vastaan. Tähän ota vastaan kysymykseen, niin me tullaan kohta. Mutta tämä on siellä hyvin vahvasti esillä. Se voitelun jakaminen, se on se ykkösasia, että sinä saat sen voitelun. Ja se on semmoinen tärsky, minkä sinä saat. Ja tuohonkin me tullaan pikkusen myöhemmin, minä en vie vielä asioitteni edelle se enempää. Mutta tämä on se ykköspiivi. Sitten profeettia. Tulee kummallisia tiedon sanoja, tiedetään jopa asioita. Ja osa varmasti, koska erilaisia henkimaailman asioita on, sieluviollinen tietää myös asioita, henget tietää eri asioita, pitää kutinsa, tietenkin hyvillä arvauksillakin, jos valtava määrä on yleisöä ja sanotaan, että jollakin on selkä kipienä ja Jumala koskettaa sitä, niin kyllähän se nyt johonkin osuu sitten auttamatta. Se siinä. Ja voitelua profeetioita ja näitä tunnustekoja ja ihmeitä. Ja niitä tapahtuu, mutta oikeammin nämä suuri osa näistä ihmeistä, mitä siellä on takana, niin on hypnoosi. Koska ihminen uskoo, ja suuri osa ihmisistä on sukkeroitavissa. Ja mehän pidetään semmoista, että minua ainakaan kukaan sukkestiolla saa vaikutukseen. Mutta ei pidä niin äkkiä sanoa. Ihminen on hyvin altis menemään siihen. Ja sen takia esimerkiksi mainonta toimii valtavan hyvin. Jos minä ystävä sinulta kysyn, että onko Rolls Royce hyvä auto, niin sinä uskot varmasti, että kyllä, se on hyvä auto. Mutta sitten jos minä kysyn, että onko sinulla ollut Rolls Royce, niin mistä sinä tiedät tämän? No sinulle on vakuutettu mainoksien kautta. Sinulla tuskin on ollut Rolls Royce. Toinen paikka, mistä mä haluan tähän ottaa sitten vielä, mikä tässä tulee sitten auttamatta aina, kun Pyhä Henki ei saa johtaa, vaan toinen henki johdossa, löytyy toista korintolaiskirjeestä, joka puhuu sieluvihollisen hyökkäyksistä ja niihin taistelusta sitä vastaan meidän armovälineillä Kristuksen veren kautta. Niin täällä sanotaan näin toisessa korintolaiskirjeen 4. luvussa ja sen jakeessa 5. Sillä me emme julista itseämme, vaan Kristusta Jeesusta, että hän on Herra. Ja me teidän palvelijanne Jeesuksen tähden. No tämähän tuntuu, että tämä on itsestään selvyys. Mutta ei ole näin hyvinkään usein. Nimittäin tässä on semmoinen elementti, niin kuin tässä sanotaan, että me emme julista itseämme, vaan Kristusta Jeesusta, että hän on Herra. Niin huomaa monia, että se Herra nousee joku ihminen siinä. Esimerkiksi tätä aihetta, kun minä käsittelin ne sosiaalisessa mediassa kyseenalaisti jotakin, niin tuli kovia uhkauksia, sitten katkaistiin yhteydestä, heitettiin pois ja monenlaista muuta syntyi kovaa skismaa siellä. Epäilemättä tämäkin video seurauksena syntyy myös. Erilaisia ukaaseja tulee sieltä ja muuta sitten sen seurauksena. Mutta se kertoo siitä, että joku on tavattoman korkealle nostettu. Jos me ajatellaan nyt sitten vaikka jotakin historiaa henkilöitä, mä esimerkiksi tuun tässä siteeramaan kohta tämmöistä erinomaista kirjaa, kun K.A. Pohjakallion helluntaherätyksen hyvin suuri vaikuttaja, kirjoittanut kymmeniä kirjoja, valtavan työn tehnyt, niin jos minä rupin arvostelemaan tässä, että hänellä muutamissa oppikohdissa minusta menee vinoon ja tällainen, niin hyvin moni ei suutu siitä. Mutta sitten on erityistä nämä voidellut sitten, että jos näihin menee koskemaan pienimmissäkin asioissa, niin niistä suututaan. Ja se kertoo siitä, että valhe ei kestä koettelua, totuus kestää. Ja ystävä koettelee tämäkin, mitä minä sanon. Me olemme kaikki vajavaisia, mutta on ero harhassa olevan ja vajavaisen välillä. Näitä ei pidä sekoittaa. Ja tässä seuraavana tämmöinen pieni insertti sitten, että miltä se nyt se varsinainen toiminta näyttää sitten? Se, mitä kutsuttiin herätykseksi.
Prisilla Nättylä, morjesta morjes. Tamara Paltsar, Jeesus auta meidän perhettä. Kiitos, että siunaat herra Tamaraa ja hänen perhekuntaansa Jeesuksen nimessä. Lenita, Antoni, Natali, olka siunattuja Jeesuksen nimessä. Teresa Lindeman, Palmruus, uskon voimaa, vahvistusta ja Jumalan johdatusta. Kiitos herra, että annat todella Teresalle voimaa uskossa, vahvistat ja annat Jumalan johdatuksen pyhän hengen tahdon ja suunnitelman tapahtua sisaren elämän kohdalla Jeesuksen nimessä. Silja Mikkonen muistuttaa, että tämä on niin parasta. Tämä onkin just parasta. Halleluja. Tosi hienoa. Ja et tiedä, miten paljon rohkaisee se, että sä laitat sinne tämmöisen viestin, Silja. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ja se on just sen takia niin mahtavaa, koska te olette siellä rukoilemassa. Ja me emme huido ilmaan olemattomaan, vaan meillä on Jumala, joka haluaa vastata, Jumala, joka on kiinnostunut meitä ja meistä, ja mä uskon näin, että aivan niin kuin taivas, no en nyt sano, että pysähtyy, mutta tietyllä tavalla joka tiistai taivaassakin tiedetään, että sinä siellä ja me täällä yhdessä rukoilemme, ja tiedätkö, se on mahtava juttu, että taivas on kiinnostunut meistä ja taivas tulee vastaamaan. Kiitos Herralle. Viime tiistainakin 5 tuli ainakin uskoa ja useita kymmeniä uudistui uskossaan. Se on mahtava homma. Herra todella toimii, Herra vaikuttaa, Herra pelastaa, Herra parantaa ja kastaa pyhällä hengellä. Keuhko, ahtauma, parane Jeesuksen nimessä. Astma, väisty, poistu ja pysy poissa Jeesuksen nimessä. Silmät, parantukaa Jeesuksen nimessä. Hammas, särky, poistu Jeesuksen nimessä. Tässä ja nyt Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä hammassärky poistu tässä ja nyt. Halleluja. Halleluja. Kiitos, että leuan alueelle parantavaa voitelua. Leuan alueelle parantavaa voitelua. Jeesuksen nimessä leuan alueelle parantavaa voitelua. Mä koen, että nyt kerta kaikkiaan siellä jonkun leuka, siellä jotakin, mä näen, niin kuin näen silleen, että isommalla alalla, ei pelkästään joku pieni, vaan isommalla alalla leuan alueelle virtaa Jeesuksen nimessä ja hänen verihaavoissaan parantavaa voitelua. Ja Jeesuksen nimi kirkastuu ja leuka paranee tässä ja nyt. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Jakakaa ihmeessä ystäville. Nyt on semmoinen parantava voitelu liikkuu täällä näin, että kuule, tapahtuu ihmeitä erittäin väkevästi ja voimallisesti Jeesuksen nimen kunniaksi. Halleluja. Ja se on juuri sen takia, että sinä siellä rukoilet, sinä siellä etsit Herraa, niin tiedätkö, Jumalan läsnäolo välittyy myös tänne näin. Me voidaan täällä kokea ja tuntea se, että siellä on Jumalan lapsia, jotka etsii Jumalaa, etsii Jumalan voimaa ja todella sydämestään rukoilevat, että Jumala pääsee tänään ilmestymään. Halleluja. Ja me voidaan kokea tänne oikein sitä Jumalan voimaa, kun sinä siellä rukoilet. Halleluja. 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 Profeetta Jesaja kuvaa hengen ilmiöitä ja pyhää henkeä tällä lailla sen Jesajan kirjan 40. luku ja jae 13. Täällä ensiksi sanotaan tällä lailla, kuka on Herran henkeä ohjannut, ollut hänen neuvoantajansa ja opettajansa. Pyhää henkeä ei voi ohjata. Se on ensimmäinen asia, mihinkä pitää lähteä, mistä me lähdemme liikkeelle. Pyhä henkeä ei myöskään Raamatussa missään vaiheessa rukoilla. Koska silloin, jos me kohdistetaan rukoukset pyhän henkeen, niin me mennään semmoiseen nyyeitsiläiseen ajatukseen, jossa me rupeamme rukoilemaan Jumalaa meissä sisässämme. Koska meidän pitää osoittaa rukoukset taivaan isälle Jeesuksen Kristuksen nimessä tai Jeesukselle Kristukselle, joka on välimies. Pyhässä hengessä me rukoilemme, mutta emme pyhää henkeä. Tämä kuulostaa pieneltä asialta, mutta se on loppujen lopuksi aika iso, varsinkin kun puhutaan tämmöistä New Age-ilmiöistä, joissa Jumala puhuu, jossa termit on hyvin lähellä kristillistä karismaattisuutta. Ja voidaan nähdä monesta, että menestysteologiassa on hyvin lähellä se Jumala, mitä siellä kuvataan, niin se on New Agein vieras henki. Ja Jesaja jatkaa tässä samaisessa luvussa, Jesaja 40 ja jakeesta 29 ja 30 Jumalan hengen periaatteista.
Täällä sanotaan näin, hän antaa väsyneelle väkeä, tuo väkeä sana olisi paremmin virvoitusta, ja voimattomalle voimaa yltä kyllin. Nuorukaiset väsyvät ja nääntyvät, nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. He kohottavat siipensä kuin kotkat, he juoksevat, eivätkä näänny, he vaeltavat, eivätkä väsy. Ja niin kuin joskus olen todennut, ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman, mutta jotka voimaa odottavat, saavat uuden Herran. Kumpi on se pääasia? Ja tässä Jumalan hengen periaatteesta sanotaan tämmöinen, että voimattomalle annetaan voimaa yltä kyllin. Koska se on erikoinen se karismaattisessa, äärikarismaattisessa liikkeessä, että siinä ajatellaan, että jos minä puhun tällä lailla tavallisesti ja julistan Jumalan sanaa, että tämä on voimatonta. Mutta sitten, jos minä rupean suuressa innossa hootamaan väkevästi, että se on suurempi voima siinä. Näinhän ei suinkaan ole. Mutta silloin, kun ollaan sielullisella alueella, niin silloin tämmöiset vaikutukset, niin näillä pystytään vaikuttamaan. Erityisesti äänen paineella pystytään vaikuttamaan. Ja tämmöisillä suggestiivisilla vaikutuksilla, joissa myös sieluvihollisen toiminta on hyvin lähellä. Vieraan hengen toiminta on aina enempi tai vähempi sielullista. Se koetaan ruumiissa, aistimuksissa, lihassa. Kun taas todellinen hengen toiminta, se aistitaan hengessä jossakin paljon syvemmällä. Ei niinkään, että koetaan jotakin pistoksia tai virtauksia tai lämpöä tai kylmyyttä. Niin kuin minä koen, kun minä olin Oulussa esimerkiksi ilmestysmajalla ja muissa äärikarismaattisissa piireissä. Ynnä itse imin sitten tuota voitelua vastaan. Ja toinen sitten, kun mennään tähän, että me rupiamme parantamaan sairaita ja muita sillä lailla, että me rupiamme julistamaan terveeksi. Sen sijaan, että me anoisimme Herralta. Ja se menee äkkiä semmoiseen, mitä Paavo Hiltunen kuvasi tätä uskonsanaoppia, jossa julistetaan sanoilla asioita tapahtuvaksi. Hän kuvasi sitä loitsimiseksi ja minulle avautui psalmissa 12. Tämmöinen katkelma, psalmi 12 ja jae 4-5. Hävittäkö Herra kaikki liukkaat huulet? Tästä lähtee, että siellä on liukasta huulta tässä, hyvin semmoinen sulava puheista. Kielen, joka kerskuen puhuu. Ne, jotka sanovat, kielemme voimalla, me olemme väkevät. Huulemme ovat meidän tukemme, kuka on meille Herra? Eli huomaa tässä, kielemme voimalla, me olemme väkevät. Se voima perustuukin niihin sanoihin ja niiden esille tuomiseen. Ja tässä on kyseessä myös hyvin vahvasti, niin kuin aikaisemmin totesin, suggestiiviset voimavaikutukset. Ja vieraan hengen toiminnassa se erityinen ero pyhän hengen toimintaan, koska Raamattu puhuu kahdesta hengestä. Ja luetaanpa tuo. Tämä on erittäin hyvä paikka meille ymmärtämään näitä ajan ilmiöitä. Tämä Paavali puhui vääristä apostoleista ja niitä tuli Korinton seurakunta. Tämä voisi pitää määrätyllä tavalla äärikarismaattisenakin seurakuntana. Niin Paavali kirjoitti täällä toisessa korintolaiskirjeen 11. luvussa sen jakeessa 4 tällä lailla. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotakin toista Jeesusta kuin sitä, jota olemme saarnaneet, tai jos saatte toisen hengen, kuin minkä olette saaneet, tai toisen evankeliumin, kuin minkä olette vastaatteet, niin sen te hyvin kärsitte. Ja mistä se johtuu, että se kärsitään se toinen evankeliumi niin hyvin, on se, että sieltä puuttuu kaksi asiaa. Sieltä puuttuu risti ja sieltä puuttuu sana. Vieras henki, se ei lähde siitä, että se Jumalan voima on sana rististä, vaan se tarttuu pyhän henkeen ohite risti. Eräs veli, joka oli äärikarismaattisuudessa, hän sai semmoisen ilmestyksen kahdesta Jeesuksesta. Ja hän hätkähti ja hän sitten vapautui siinä. Vai oliko niin, että hän sai sen juuri siinä vapautumisen jälkeen? Mutta siinä hetkissä kuitenkin hän sai semmoisen ilmestyksen, että oli kaksi Jeesusta. Ja ne näytti ihan samanlailta, mutta siinä oli yksi ero siinä toisessa Jeesuksessa. Sillä toisella Jeesuksella, tällä vieraalla Jeesuksella, sillä ei ollut haavoja käsissä eikä jaloissa. Sillä ei ollut, se ei ollut ristiin naulittu Jeesus. Sieltä puuttu sana rististä.
Ja silloin kun sana rististä puuttuu evankeliumista ja julistuksesta ja toiminnasta, se vie siihen, että ihmisen ei tarvitse kadottaa elämäänsä. Päinvastoin, Jumala tulee hoitamaan sinun kaikki halusi. Jumala haluaa, että sinulla on kivaa, sinulla on terveyttä, sinulla on rahaa, kaikki sinun huolesi, perheongelmat. Jumala tulee nämä ratkaisemaan, että sinä saat elää omassa tahdossasi. Ei, tämä ei ole evankeliumi. Evankeliumi, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. Ja siinä sivussa sitten Jumala antaa meille myös näitä asioita ja parantaa sairaita myös. Mutta se ydinasia, jos sieltä risti puuttuu, niin silloin se voiman lähde on joku toinen. Ja sen näkee, että risti puuttuu. Yleisesti ensimmäinen merkki on se, että sana rististä ei ole kovin suosittu. Siihen ei liha tykkää. Se on se yksi asia. Mutta toinen asia tässä sanassa ristissä on se, että sinun lihasi ei halua sitä. Luonnollinen ihminen ei halua. Ja niin kuin eräs veli totesi, että kun tulee uusia elimiä ja asioita, niin seuraa, että lähtevätkö ne vähän lihalliset kristityt siihen mukaan, vai lähteekö sinne ne kypsemmät hengelliset kristityt mukaan. Voisi sanoa, että semmoiset vanhemmat veljet, kokeneet uskon veljet, että jos he eivät lähde ensimmäisenä mukaan, niin kannattaa olla itsekin, että ei lähde ensimmäisenä hötkylle. Mutta tässä kun seurasin näitä, niin siellä oli todella paljon näitä, joilla oli Nokia-missiotaustaa ja uskosanataustaa ja tämmöistä, jotka olivat nyt innostuneet tästä liikehinnästä. Ja kuinka sitten pyhä henki? Me emme rukoile pyhän henkeä, mutta pyhällä hengellä on välttämätön osa meidän rukouksessa. Roomalaiskirje 8. luvussa jakeessa 26 sanoo tällä lailla pyhän hengen osallisuudesta meidän rukoukseen. Samoin myös henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Kiitos Herralle. Hän on esirukoilija. Mutta tässä pyhä henki yhtyy rukoukseen, mutta pyhä henki ei tule olla rukouksen kohteena. Siellä, missä puhutaan paljon pyhästä hengestä, siellä on hyvin suuri riski, että siellä on vieras henki esillä. Semmoinen toinen asia, mihin kannattaa pistää merkitystä merkille, että yleensä siellä, missä mennään harhaan, niin siellä puhutaan kyllä pyhästä hengestä ja Jeesuksesta, mutta siellä ei puhuta Jeesuksesta Kristuksesta. Vielä vähemmän Herrastamme Jeesuksesta Kristuksesta, sitten niin kuin ikään kuin napsasta. Ja sitten kun ruvetaan puhumaan, että mikä on Jeesus, kun maailmassa on valtava määrä Jeesuksia. Jehovan todistajilla on henkivalta nimeltä Jeesus. Valtava henkivalta siellä takana, joka ei eksyttänyt valtavasti. Samoin muslimeilla on Jeesus. New Ageissa on Jeesus. Menestysteologiassa on Jeesus. Ja kaikki nämä Jeesukset on kadottavia Jeesuksia. Ne on vääriä Jeesuksia. Se on toinen Jeesus. Mutta se mikä todellisella Jeesuksella on, hänellä on ristiinnaulitun haavat käsissä. Hän on ylös noussut vapahtaja. Hän on ristin kautta sovittanut maailman ja meidän syntimme. Ja myös silloin, kun me seuraamme tätä Kristusta, tätä ristiinnaulittua Jeesusta Kristusta, niin silloin myös ne seuraajat menevät sille ristiinnaulitun paikalle. Kaikessa nöyryydessään ja Herran pelossa. Ja kolossalaiskirjeestä 2. luvusta me otetaan tätä, että kuinka sitten sanotaan näitä, että ota vastaan, ota vastaan. Nyt on Jumalan siunaus tulossa, ota vastaan. Se on erikoinen, että ja jopa julistetaan, että ota terveys vastaan. Että nyt virtaa terveyttä täältä, että ota vastaan. Niin onko se tällä, että meidän pitää ottaa vastaan se terveys? Mikä siinä on ja miksi näin sanotaan? Kolossalaiskirjeen 2. luku jae 4 sanoo näin. Tämän minä sanon, ettei kukaan pettäisi suostuttelevilla puheilla. Siinä on tämmöinen, ja tuo voitaisiin tuo suostutteleva nähdä jopa sukkeroivana puheena, mutta siinä on tämmöinen elementti, että se vetää mukaan ihmisiä. Ja siinä on tämmöinen houkutune, että ota mun vastaan tämä. Ota vastaan tämä. Ja minä otin tämmöisen hengen vastaan, kun minä olin eksymyksen tiellä. Ja se, mitä kautta minä otin tämän hengen vastaan, oli Benihin.
Minä otin hänen kauttansa vastaan tämän hengen, ja mä uskon, että sillä oli, se oli TV-lähetyksellä, mitä kautta se tuli se henki. Paavalikin sanoi, että hän on, vaikka hän ei ole läsnä lihassa, niin hän on ruumiissa läsnä, tai hengessä läsnä kuitenkin. Jotakin voi välittyä sitä kautta. Niin ikään mä muistan, me katsottiin tämän nauruherättäjän, pyhän hengen paarimikoksi itseänsä kutsuvan Rodney Howard Brownin kokouksia. Ja video- ja television välityksellä minä oikein imin sitä voitelua. Ja se oli jännä se nauruhomma, että se tuli, että alako naurattaa. Mä muistan, mä siunasin silloin, taisin vaimoakin siunata kotona, hän alako nauramaan. Ja sitten oltiin ilmestymällä, mä rukoilin siellä ja huutelin sitä fire, fire. Ja ihmiset alako nauraa, ja tuli sitä iloa pyhässä hengessä. Mutta se on kaikkea muuta kuin todellista iloa. Ja sitten tähän julistamiseen vielä, niin Kenneth Hagini, joka on uskonliikkeen isä, menestysteologian isä, hän opetti, että on alkeellista anoa. Että sitten kun sä oot oikein uskossa, niin sinä et enää ano Jumalalta, vaan sinä käsket Jumalaa ja vaadit, koska ne on sinun oikeuksia. Ja tässä me nähdään, että on hyvin vaarallista, jos me rupeamme Jumalaa käskemään tai me julistamme, että minä julistan nyt terveeksi. Ei se ole rukousta ensinkään, vaan pitää laittaa käet ristiin tai nöyrästi anoa Herralta, että Herra ilmestyy armossasi sinun nimesi tähden. Eli julistus ei ole rukousta. Ja näissä, mitä minä seurasin ohjelmia täällä rukouskanavalla, niin pääasiallisesti se on julistusta, ei juurikaan anomista. Mihinkä Jeesus taas kehotti meitä anomaan hänen nimessään isältään. Koska Jumala ei ole meidän juoksupoika, ei meidän käskytettävissämme. Ja Penny Hinnillä, jonka tuossa aikaisemmin mainin, hänellä on semmoinen rukousohjelma sitten. Ja hänelle lähetetään rukouspyyntöjä valtava määrä. Hänelle tulee semmoja isoja laatikoita. Minäkin lähetin silloin rukouspyyntöjä Penny Hinnille, kun oli eksymyksen tiellä. Käänsi jopa hänen jonkun profeetiaan, olisiko ollut profeetia vuodelle 2015 tai oliko 2016 peräti. Mutta joku tämmöinen profeetia oli ja minä käänsin sen ja lähetin sitten tuonne Etteriin, sitten myöhemmin on poistanut sen omalla kanavalta. Mutta minä olin mukana tässä ja mä uskoin, että kun Penny Hinnille lähettää rukouspyynnön, niin Jumala erityisesti vastaa. Ja minä en ole sitä vastaa ollenkaan, ettei rukouspyyntöjä lähetä. Se on hyvä asia lähettää esimerkiksi seurakunnan kokouksessa. Mutta tässä, millä tavalla niitä käsitellään ja minkälaisia, millä tavalla niitä heitellään ja miten ihmiset uskovat siihen, niin tähän me tullaan pikkusen myöhemmin puuttumaan, mutta tässä on menty semmoisille väärille vyöhykkeille, että tässä on ulkoistettu se oma rukouselämä jollakin toiselle henkilölle, jonka uskotaan olevan parempi rukoilija. Ja sitten tuohon viihdepuoleen ja naurupuoleen, mitä tämä on hyvinkin, tämä on Mikko Puustelija katsonut, tämä on hyvinkin huumoririkas ihminen. Ja mä luen tästä K.A. Pohjakallion kirjasta Lihaa sotii henkeä vasta. Erittäin hyvä kirja, jos haluaa hengellisesti syvällisiä asioita ymmärtää. Ja minä luen pari katkelmaa tuossa, mitä hän kirjoittaa tuossa kirjassaan seurakuntakokouksista ja millä tavalla meidän tulisi lähestyä niitä. Eli K.A. Pohjakallio, joka eli 1904-1986 ja oli hyvin suuri kristitty vaikuttaja erityisesti helluntai-herätyksen piirissä, niin hän kirjoittaa tuossa kirjassaan tämän tyyppisen varoituksen meille sitten. Raamattussa kuvattu julistus ei ole ajanvieteesitystä. Emme voi ajatella sitä mahdollisuutta, että Jeesuksen ja apostolien kokouksissa olisi joku kuulija huvittuneena naurahdellut. He saattoivat temmata kiven maasta tai vaipua murtuneena polvilleen, mutta helpon leikinlaskun henkeä he eivät voineet tuntea. Sekä ilmituodun asian sisältö että muoto oli säännöllisesti sen mukaan sen laatuinen, että saapuvilla olevien täytyi hätkähtää sisimmässään ja todeta, minkä kutsun tai vaatimuksen eteen he olivat joutuneet.
jo se seikka, että nuo Jumalan tahtoa toteuttavat julistajat asettivat esiin astuessaan oman henkensä vaaraan, helpottaa meitä ymmärtämään silloisten kokousten sävyn. Asettautukaamme itse tälle paikalle ja koettakaamme eläytyä sitten tehtäväämme. Ja tässä seuraavana sitten tästä mainitusta ilonpidosta sitten katkelma. Ja sitten kun me oltiin kokouksessa kastejuhlassa ja sitten mä haastattelin, koska me haluttiin kuulla sun tunnustus, niin yhdessä, no Arska, minkä takia sä haluat mennä kasteen? No mä ajattelin, helvetti! Sekin on totta, mutta olihan se vähän jotenkin, että tuli semmoinen tunne isänä vähän, että onkohan tässä nyt peloteltu poika. Mutta se oli semmoinen tilanne, että se kyllä laukaisi kaiken jännityksen siitä kokouksesta. Ja oletteko muuten huomannut, että joskus semmoinen ilo, pieni pyrähdys vapauttaa? Amen. Vapauteen Kristus vapauttaa. Pysy siis ujana, älä kannata sortaa itseäsi orjuuden ikeeseen. Semmoiseen kanttura henkeen. Siinäkin me saamme kokea vapautta. Halleluja. Ei tarvitse mököttää kohua. Halleluja, suloinen Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Jossain puussa, että annapa mulle rauha, joku mikä liian kuru. Ei kukaan kuru voi antaa meille rauhaa, mutta kuin Jeesus Kristus. Sanotaan aina meille! Jeesus antaa meille rauhan ja Jeesus antaa meille ilon. Ja tiedättekö, mulla kyllä nauratti vielä, kun katsoi Facebookista sitä tapahtumaa. Hyvä poika, Patrick Tiainen. Ja sitten vielä tapahtumaan otsikkona oli, ilo saapuu kaupunkiin. No, aina minäkään en ollut hyvin poika. Jotka minut tuntee sitä kokkola-ihmisestä, niin tietää, että olen myös ennen uskoutuolella niin ollut erittäin itsetuhon ja mennyt tehdä itsemurhan. Mutta nyt kun Jeesus on saanut täyttää minun elämäni, niin mä tiedän, että olan suhteista huolimatta ja riippumatta, niin minulla on ilo, jota kukaan ei minulta voi viedä. Ja tiedättekö, se on yksi niistä asioista, mitä Herra tekee nyt tämän uuden henkilöisen heräämisen aikana Suomessa. Ilo palaa Suomen Sionin keskuuteen. Amen. Ilo palaa! Mutta auta armeesi, jos joku naaraa kirkossa. Harha happia! Vaarallista. Onkohan se käynyt USAssa? Tähän se on tullut pöpöjä mukana. Paras karttaa kaukaa, ettei tartu. Hehehe. Suu! Suu! Oi, kun pyhä henki tulee, niin me ei voida määritellä. Today I have begotten you. The second psalm. You're my beloved son, today I have begotten you. Acts 13 tells us that that phrase from the Father, today I have begotten you, is in reference to the resurrection.
So he was born through Mary, the Virgin, and then he was born again in resurrection. Edellä nähty Bill Johnsonin opetuspätkä ja Bill Johnson, jolla siis, jota Mikko Kuusteli kuuntelee ja josta kehotti hänet irtisanoutumaan julkisesti, koska oli julkisesti kannattanut, niin Bill Johnson opettaa todella tätä niin sanottua JDS-oppia, eli Jesus Died Spiritually, Jeesus kuoli hengellisesti -oppia, joka vie sovituksen helvettiin ristiltä. Ja valitettavasti sanon, että ne, jotka tässä opissa ovat, myös he seuraavat sinne sitä tietä helvettiin. Eikä ristille ja sitä kautta uudesti syntymiseen. Bill Johnson on yksi merkittävimpiä uusapostolisen liikkeen hahmoja. Se on aivan, voisi sanoa, että tämä uusapostolisen liikkeen ehkä ykkösnyrkki. Ja hän on tämmöisen kuin Bethel-seurakunnan pääpastori. Ja sieltä on Suomessa käynyt muun muassa täällä Seinäjoella sitten Ben Fitzgerald ja muita henkilöitä sitten. Ja siellä on tämmöinen hautavoitelu, tavoittelu myös siellä takana. Siellä tavoitellaan sitä voimaa ja vaikutusta hyvin aggressiivisilla keinoilla, jopa haudoista asti. Ja Bill Johnsonin taustallahan on itsellään sitten torontolaisuus. Ja tuossa Uusi Elämä-lehdessä Mikko Kuusteli kirjoitti seuraavalla tavalla, tai hänen vaimonsa oli kirjoittanut siihen seuraavalla tavalla Mikon tekstiä. Heinäkuussa kesälomalla ollessani makoilin tapani mukaan auringossa kotiini takaa pihalla. Yleensä samalla kuuntelen netin kautta hengellistä musiikkia tai saarnoja. Sillä kertaa saarnaa piti Bill Johnson. Yhtäkkiä kuulin sisäisessä maailmassani äänen, joka sanoi, on Jeremia sukupolven aika. Ja olen hyvin huolissani, että tämmöinen kuin Bill Johnson inspiroi sitä henkeä, joka opettaa todella tästä helvetin Jeesuksesta. Mutta tähän tähän Jeremia sukupolven sanomaan. Minä myös keskustelin Mikko Kuustelin kanssa tästä kyseisestä asiasta ja hän näki sitten, että Jeremia oli tämmöinen tunneihminen hyvin vahvasti. Ja tämä Jeremia sukupolvi hänellä meni minusta aika pahasti ohiin, koska minä otan tässä joitakin katkelmia Jeremian kirjasta ja me huomaamme, että se sanoma, joka Jeremialla oli, se oli kovasti toisenlainen kuin että hän olisi luvannut siunausta ilman parannuksen tekoa. Ja ilman totista kääntymystä. Nimittäin Jeremia kirjassa, luetaanpa tuo Jeremia sukupolvi ja luetaanpa sitten sukupolvesta, mitä Jeremia eli. Täällä Jeremia kuvaa 9. luvussa, minkälainen oli se kansa siihen aikaan ja miten hän kertoo siitä. Toisesta Jeremian kirja 9. luku jakeesta 2. Oi jospa minulla olisi erämaassa matkamiehen yömaja, niin minä jättäisin kansani ja vaeltaisin pois heidän luotaan, sillä he ovat kaikki avion rikkojia, ovat uskomattomain joukkio. He jännittävät valheeseen kielensä jousen, eivätkä käytä totuuteen valtaansa maassa, sillä he menevät pahuudesta pahuuteen, mutta minua he eivät tunne, sanoo Herra. Varokaa kukin lähimmäistänne, älkää yhtäkään veljeen luottako, sillä jokainen veli viekkaasti pettää ja jokainen lähimmäinen liikkuu panettelijana. He pettävät toinen toisensa, eivätkä puhu totta. He ovat totuuttaneet kielensä puumaan valhetta, ovat tehneet vääryyttä väsyksi asti. Sinä asut keskellä vilppiä, vilpillisyydessään he eivät tahdo tuntea minua, sanoo Herra. Ja tässä me huomaamme, minkälaisen sanoma oli Jeremialle ja mitä Jumala puhui hänelle. Siitä tilanteista ja asioista ja näkökulmista, missä hän eli. Ja Jeremian sanoma oli hyvin ankara parannuksen sanoma. Hän kehotti luopumaan epäjumalan palveluksesta. Ja siinä mielessä Jeremian kirja sanoma on todella tähän päivään. Mutta se, mitä minä seurasin tämän Mikko Kuustelin julistusta,
Se oli kaikkia muuta kuin mitä Jeremian kirja sanoo. Ja tässä seuraavana tämmöinen videoinsertti, jonka jälkeen me lähdemme sitten katselemaan tuota Jeremian kirjaakin. Nyt meidän kuule pitää mennä takaisin sinne julistamaan evankeliumia. Niin he hyppäävät veneeseen ja löytävät tuo saaren muutaman tunnin jälkeen. Ja saari joutuu paniikin, hätähuudon ja kirkunan valtaan, sillä he luulivat, että heidän haamunsa ovat nousseet merestä kostamaan meille heidän kuolemansa. Mutta emme me ole tulleet kostamaan, vaan julistamaan evankeliumia. Ja niin tuolla saarella on tänä päivänä raamattukoulu, koska löytyi kaksi miestä, jotka halusivat mennä loppuun asti. Ja ystävä, jotain tapahtuu, kun sinä menet loppuun asti. Sillä tällä tiellä, kun sä lähdet seuraamaan Jeesusta, niin kohtaat myöskin vastustusta, väärin ymmärrystä, väärin kohtelua. Mutta Jumala haluaa antaa sinun tällaisen radikaalin, periksi antamattoman hengen, joka sanoo, että vaikka polvet verillä, niin kiitän, kunnes olen perillä. Halleluja! Ja Jumala haluaa vaikuttaa. Niin, että tuo radikaalius saa aikaan sen, että Jumalan valtakunta räjähtää voimakkaasti eteenpäin siellä, missä sinä vaikutat, sinun vaikutuksesi piirissä. Halleluja! Käymme rukoukseen. Meillä on jo melkein valmis logo sille seurakunnalle. Se nyt julkistetaan tässä näin. Ekaa kertaa. No signaali. Siinä! Yeah! Yeah! Yeah, baby! Halleluja. Joo, ja kyllä minusta on tärkeää myös, että sä musta tykkäät. Ja kiva, että sä kumminkin syvällä sisimmässä rakastat mua äärettömän paljon. Halleluja. No niin. Joo, mä olen Vekkuli. Oi että. Ja vielä 124. Oi että, te jaksatte vaan. Kiitos, Jees. Halleluja. Hilja Kyllikki sanoo, Miko, sinä olet ihana. Samoin sinä, Hilja Kyllikki Hakkarainen. Tässä näemme muutaman varoittavan esimerkin ja yhden kaltaisuus on hämmästyttävä. Uskon, että kyseessä on aivan sama henki taustalla ja se myös vetää samoja ihmisiä seuraamaan kuin näiden edeltävien esimerkkien kautta. Henki on varmastikin sama. Semmoinen positiivinen, minkä huomasin, että TV7-kanava oli ilmeisesti poistanut suurimman osan Patrick Tiaisen videoista. Kiitos Herralle, he tekivät siinä kohtaa hyvän teon ja kiitän TV7 siinä kohdalla siitä. Mutta Galatalaiskirje puhuu sitten tämmöisestä innokkaasta ja lennokkaasta toiminnasta tällä lailla sen luvussa 4 ja jakeessa 17. Heillä on intoa teidän hyväksen. Eikö erikoinen, että kuulostaa hyvältä tämä alku? Heillä on intoa teidän hyväksenne, mutta ei oikeata, vaan he tahtovat eristää teidät, että teillä olisi intoa heidän hyväksensä. Ja muistan tässä, kun käyttiin tätäkin kyseisen uskonsana liikkeen apostolin kysymystä siinä, ja nuo jakeet nousivat. Raamattu myös sanoi, että kiiruhtava jalka astuu harhaan ja intokaan ei auta ilman taitoa. Toinen semmoinen paikka, ja mennään tuohon Jeremian kirjan sanomaan. Jeremian kirjan 23 luku on semmoinen, että jos sinä haluat syvällisesti ymmärtää tämän päivän vääriä julistuksia, mikä heillä menee sivuraiteille, niin Jeremian kirjan 23 luku on erinomainen paikka tähän, ja rohkaisen lukemaan sitä. Ja on joskus aikaisemminkin tämän maininnut, mutta täällä pari jaetta, mitkä minä haluan nostaa esille. Jakeessa 21-22 sanotaan näin, Jeremia 23 luvussa. Minä en ole lähettänyt noita profeettoja, mutta silti he juoksevat. Minä en ole puhunut heille, mutta kuitenkin he ennustavat. Jos he olisivat seisoneet minun neuvottelussani, niin he julistaisivat minun sanani kansalleni ja kääntäisivät heidät pois
heidän pahalta tieltään ja pahoista teoistansa. Ja todella se parannussanoma syvällisesti puuttuu, esimerkiksi sillä lailla, ettei mainita yhtään syntejä. Olisi hyvä lukea joitakin ja mainita muutama synti nimeltä esimerkiksi siinä julistuksessa. Mutta tässä, mitä sanotaan, minä en ole lähettänyt noita profeettoja, mutta silti he juoksevat. Ja se näyttää tämä vieraan hengen toiminta, että se vie kovin levottomalle tielle. On valtava kiire, on valtava juoksu päällänsä. Ja se näkyy tässä, että ei ole rauhaa, koska Kristus yksi voi vaan antaa rauhaan. Ja minä en ole intoa vastaan. Kyllä into on hyvä asia. Meillä pitää olla sydämen palavuutta, kiitos Herralle, Herrassa. Mutta se ei yksi auta, jos se on vierasta tulta. Ja tähän voi sanoa jälleen, että nimimerkillä kokemusta on. Tuosta vieraasta tulesta, kuinka se laitto liikkeelle ja laitto viemään sitten aivan ylikierroksilla. Minä esimerkiksi, kun minä olin eksymyksen tiellä, minulla oli semmoinen aikataulu, että minulla oli koko viikko, 7 päivää, niin mä olin joka päivälle varannut jonkun hengellisen kokouksen siinä Oulun seudulla. Ja minä hyvin kiireellä juoksin sinne ja tänne. Ja näitä kun tulee näitä uusia ilmiöitä virtauksia, niin sen huomaa, että siinä on tämmöinen elementti, että he todella juoksevat. Tavattoman kiire on siinä. Ja sitten tästä Mikko Puustelin taustasta mä haluan pari asiaa nostaa. Nämä on uutisissakin käsiteltyjä tilanteita ja monienkin tiedossa, mutta todella Mikko Puusteli on täältä Uuraisten helluntai-seurakunnasta, jossa oli tämä Toimi Kankaanniemen ikävä paljastumistapaus sitten. Mutta sitä ennen siellä oli myös tämän, tai suunnilleen samoihin aikoihin, Mikko Puustelin isän Timo Puustelin paljastustapaus sitten, jossa paljastui kans haureuden syntiä. Hyvin paljon samanlaista. Tämä Timo Puustelin sanoma oli hyvin paljon sitten samanlainen menestyssanoma sitten, kun on Mikko Puustelilla pojallakin. Ymmärtääkseni Timo Puusteli oli hyvä julistaja ennen kuin hän haki Amerikasta sen sanoman ja voitelun. Ja sitten mentiin harhaan ja sitten tulikin se lankemus ja haureuden syntiin. Mutta tuossa ristivoiton haastattelussa, mikä minua ehkä eniten hätkäytti tuossa historiikissa, oli se samankaltaisuus, mitä minä itse olin kokenut. Nimittäin toisessa Timoteuksen kirjeessä 3. luvussa kerrotaan lopuajan ihmisistä, ja siellä sanotaan näistä eksyneistä sitten tällä lailla jakeessa 8 ja 9. Ja niin kuin Jannes ja Jambres vastustivat Moosesta, ja miten he vastustivat, nämä olivat niitä Egyptin taikureita, jotka matkivat niitä Jumalan tekemiä ihmeitä taijoilla. Esimerkiksi siellä, kun he Mooses heitti sen sauvan maahan ja se muuttui käärmeeksi, niin Egyptin taikurit tekivät samat temput. Ja vihollinen on siis kyvykäs matkimaan määrätyissä asioissa, pystyy tekemään suuriakin ihmeitä. Ja niin kuin Jannes ja Jambres vastustivat Moosesta, siis näiden ihmeiden kautta, niin nuokin vastustavat totuutta. Nuo mieleltään turmeltuneet ihmiset, jotka eivät uskonkoetuksissa kestä, mutta he eivät pitemmälle edisty, sillä heidän mielettömyytensä on käyvä ilmeiseksi kaikille, niin kuin noidenkin mielettömyys kävi ilmi. Sehän on tosiasia sitten, että kun näitä virtauksia tulee ja tämmöisiä, niin kuin mainihin Patrik Tiaista, Markku Koivistua, Pirkko Jolovaaraa, sitten on muitakin esimerkkejä, löytyy useita Suomen historiasta, niin siellä mitä tapahtuu, niin lopulta kaikille käy ilmi, se paljastuu, se romahtaa alas. Niin kuin esimerkiksi Mika Talian tapaus, se oli hyvin surullinen sitten, mitä siinä tapahtui, ja hän tuli myös helluntai-pohjalta. Mutta tässä huomaatko, mistä alkaa tämä eksymys, mikä siellä on takana, mikä myös minulta oli. Täällä sanotaan, että nuo mieleltään turmeltuneet ihmiset, jotka eivät uskon koetuksessa kestä, on ollut takana joku koetus ja romahdus. Ja mä muistan itsellä, kun mulla alkoi eksymys siinä, niin mulla oli semmoinen autoreissu, missä mä olin langennut ja mä sitten tein parannusta ja mä olin niin pettynyt ja mä huusin Herran puoleen 2 tuntia siinä autossa ja kiersin siinä Oulun alueella noin 2 tuntia, olisiko pikkusen vajaa ollut. Huusin Herran puoleen ja kiukuttelin lähes nyrkkiä ja puistelin siinä. Ja minua hämmästytti, että Mikko Puusteli kertoi hyvin paljon samantyyppisestä
kokemuksista hänellä. Hänellä oli lapsen kanssa sairaus ja hän oli autossa myös huutamassa. Ja tämmöinen altistaa tämmöinen romahdus ja tämmöinen koetus, jota ei kestä, niin vihollisen voimavaikutukselle. Näin nimittäin minulle kävi siinä sitten. Ja sitten kun minä uudistuin uskossa sen huutohomman jälkeen, niin minulla olikin uusi voima. Ja tästä uudesta voimasta Jesajan kirja 57 luku puhuu. Vanha testamenttikin puhuu Jumalan hengen voimavaikutuksesta, koska sama Kristuksen henki, sama pyhä henki vaikutti Vanhassa testamentissa, mutta myös samat vihollisen eksytyksen voimat olivat jo Vanhan testamentin aikana. Sen takia tätä Vanhasta testamentista me löydetään myös näihinkin asioihin monia vastauksia, jotka me kohtaamme tässä ajassa. Ei ole mitään uutta auringon alla siinä mielessä. Täällä sanotaan näin, Jesaja 57 ja jae 10. Sinä väsyit matkasi pituudesta, et kuitenkaan sanonut turha vaiva. Sinä sait elpynyttä voimaa, sen tähden et heikoksi käynyt. Ja huomaa, että se sanotaan, sinä sait elpynyttä voimaa. Ja tämä elpynyt voima on hyvin lähelle sitä, mitä Watchman Nee kirjoittaa sielun piilevästä voimasta, sen sielullisuuden suuresta voimasta, niin tämä elpynyt voima, mitä saatiin tässä ja sen takia ei oikeasti nöyrytty siinä hetkessä, niin vihollinen voi antaa tämmöistä elpynyttä voimaa. Tuleekin toinen henki siihen sotkemaan asioita ja näin. Myös tämän kyseisen henkilön kohdalla on tapahtunut tässä joitakin vuosia taaksepäin. Mitä mä haluan tähän vielä ottaa lopuksi, löytyy jälleen tuolta Jesajan kirjasta. Niin kuin sanottu, Jesaja oli hyvin vahva hengenmies. Hänellä oli valtava profeetalliset näköala Kristuksesta esimerkiksi. Valtava profeettia. Jesaja 42 luvusta. Mä otan täältä pari paikkaa. Ensinnä jae 17. Tässä on minun mielestä semmoinen, mistä me nyt puhumme tässä. Mutta ne peräytyvät ja joutuvat häpeään, jotka turvaavat veistettyyn kuvaan, jotka sanovat valetuille kuville, te olette meidän Jumalamme. Ja voiko olla tuommoisia valettuja kuvia? Ehkä se älypuhelin, jossa se rukousohjelma on, niin siihen on se luotto. Että jos minä vaan hänelle laitan viesti, niin kyllä varmaan saa sitten Jumala kuulla. Ja tässä minä näen se iso ongelma, että se välimies vaihtuu Jeesuksesta Kristuksesta ihmiseen. Ja silloin kun siinä on vieraan hengen toiminta, se tulee korostetuksi se ihmisen ase. Totta kai me kunnioitamme Jumalan sanan palavelijoita, evankelistoja, ja jotka tekevät sanan palvelusta. Työmies on palkkansa ansainnut ja määrätty kunnioitus, Raamattu puhuu tästä myös. Mutta ei sillä lailla, että mihinkään paavin asemaan korotetaan arvostelun yläpuolelle ketään. Ei minua eikä ystävä sinua. Kaikki meidän on alistuttava tämän vallan ikään kuin alapuolelle. Tai näin fyysisestikin näytettynä Jumalan sana on kaiken yläpuolella. Sillä on kaikki mitattava. Ja se mikä on monesti hämävää, että kun alakuu seuraa jotakin, se näyttää ihan oikealta. Mutta sitten kun seuraa pitempään, niin huomaa, että vaikka nämä puhutaan oikeilla termeillä, niin niiden termien sisältö on muuttunut toiseksi. Minä olen kuvannut sitä ääriesimerkkinä sillä tavalla, että jos me puhumme uudesti syntymisestä ja Kristuksen vastaanottamisesta, niin jos kuulijana on joku New Ageissa ollut, niin hän sanoo, että minähän olen uudesti syntynyt jo monta kertaa. Ja vain yksi Kristus, minullahan on monta Kristusta. Ja tässä me huomaamme, että tässä sanojen sisältö on tavattoman tärkeä näissä kysymyksissä ja asioissa. Ja semmoinen huolenaihe, mikä löytyy erikoisella tavalla tuosta Jesajan 42 luvusta ja sen jakeesta 22. Mutta tämä on raastettu ja ryöstetty kansa. Ja tämä pysäy. Monilla on aidot rukousaihe. Minä en yhtään vähesty. On niitä hätää, on niitä tuskaa. Minä muistan, kun minä olin siellä äärikarismaattisessa toiminnassa ja siellä oli ne samat ihmiset. Oulu on verrattain kuitenkin pieni paikka.
sillä lailla, että siellä kun aikansa on, niin näkee ne siellä tietyissä piirissä, niin samat ihmiset, samat sairaudet, samat tuskat, ja aina uudelleen tuli joku vieraileva kaataja sinne, tai vieraileva profeetta, tai vieraileva apostoli, tai vieraileva evankelista. Ja sitten kun minä olin kopparina siellä, myös itse siunaamassa ja mukana siellä, niin ihmisillä on aito hätä, heillä on aitoja ongelmia. Mutta Jumalan henki ei yhdy semmoiseen, missä ihminen on korotettu. Ja tässä jatketaan tällä, mutta tämä on raastettu ja ryöstetty kansa. Kaikki nuoret miehet ovat sidotut ja vankihuoneisiin kätketyt. He ovat joutuneet saaliiksi, eikä ole auttajaa, ryöstetyiksi, eikä ole kuka sanoisi, anna takaisin. Kuka teistä ottaa tämän korviinsa tarkkaa ja kuulee vastaisen varalta? Niin tämä kysymystä, aito ihmisten hätä. Ja me tarvitaan rukousta totuudessa ja hengessä. Ja tuosta rukouksesta minä tuun tässä päätökseen ja mä haluan tämän lukea, mikä minulle nousi tässä. Ehkä semmoisena yhtenä isona ongelmana myös on tämä, mitä Matteuksen evankeliumin 6. luku sanoo liittyen tämän tyyppisiin rukousohjelmiin. Matteuksen evankeliumin 6. luku jakeesta 5. Ja kun rukoilette, älkää olko niin kuin ulkokullatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidän näkisivät. Totisti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa, vaan sinä kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa, ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Ja kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeko, niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, sillä teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä anoittekaan. Aamen. Kiitos Herralle. Ja mistä minä olen erityisen huolissaan tässä ja miksi minä tällä lailla puhun, on tämä, että tämäkin kyseinen mies, niin hänellä on iso perhe siinä. Ja minä totisti, ja haluan tässä rukoillakin vielä päätökseen, totisti toivon, että ei käy niin kuin näille monille, jotka on lähtenyt tähän suuren voideltun asemaan. Ja on käynyt sitten ikävästi se kompastuminen siinä matkalla. Toivon totisesti, että vauhti hiljenisi ennen sitä, ennen kuin vauhti menee siihen vauhtiin, jossa niitä kaatumisia tulee. Ja myös ehkä sinulle, ystävä, joka on tästä pahastunut, minä haluan sanoa, mikä Jeesus sanoi Laodikean seurakunnalle, lopuajan ihmisille siellä, että kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina, minä kuritan ja nuhtelen, ahkeroitse siis ja tee parannus. Se, että tämä ei tule panettelusta, ei pahasta puheesta, ei vihasta, vaan rakkaudesta. Minä tiedän, kun minä puhun näistä asioista. Minä tiedän, kun minä puhun tuosta vieraasta hengestä. Minä tiedän, mikä helvetillinen, petollinen voima siellä on takana, joka tuntuu hyvältä. Mutta se on sittenkin valhetta. Ja minä rohkaisen myös Miko Puustellia, sinä katsot tämän videon, minä uskon, että sinä jossakin vaiheessa katsot tämän. Tutkin näitä asioita ja mietit todella, että onko se voima Jumalasta. Oletko täysin varma? Onko mahdollista, että siellä olisi sittenkin sielullinen toinen henki? Ystävät, rukoillaan hetki. Kiitoksia, taivaallinen Isä, sinun armosta, jossa me saamme tänäkin päivänä olla poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Herra, sinä näet, että me tarvitsemme rukoilijoita. Nosta, Herra, esiin rukoilijoita tähän maahan. Herra, anna armon ja rukouksen hengen laskeutua tämän kansan päälle. Herra, anna meidän syntimme anteeksi, mitä me olemme tehneet, Herra, niin sanoin, teoin kuin ajatuksinkin ja tekemättä jättäen. Herra, kohtaa Miko Puustellia ja kaikkia, jotka häntä seuraavat ja on rukouskanava ihmisiä. Johdata heidät vapauteen ja siihen yhteen välimieheen, Jeesukseen Kristukseen. Että me emme olisi ihmisten orjia, emmekä ihmisten seuraavia,
vaan Jeesuksen Kristuksen, meidän vapahtajamme. Kiitos Herralle. Herra, johdata meitä eteenpäin. Avaa sanasi. Puhu, Herra, noille ihmisille, veljille ja sisarille, joilla on tuskaa ja ahdistusta elämässä, ja myös niille, joilla on niitä vaikeuksia. Herra, ilmesty ja auta, Herra, että siinä voisi olla niitä Simon kyreneläisiä myös kantamassa niitä taakkoja nuissa hetkissä, kun se rukousvastaus viipyy tai Jumala näkee jostakin syystä hyväksi olla vastaamatta vielä siihen. Ilmesty, Herra Jeesus, nuille veljille ja sisarille, jotka ovat näissä rukouskanavilla. Minä tiedän, että siellä on monia, jotka ovat epäileviä ja monia, joilla on isoja ongelmia, niin Herra armossa ilmesty ja vedä, Herra, sinun armohelemaasi, sinun siipiesi alle, jossa on parantuminen, sinne rukouskammioon, Jeesuksen Kristuksen läsnäolo. Kunnia Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen, aamen. Ystävä, ole oikein siunattu ja taas ensi kertaa. Moi moi.